Moikka! Viime aprillipäivänä tein hiihivaelluksen jälkeen vielä parikymmentä kilometriä. 20 kilometriä Selko-Suomella pois kotoa. Ja silloin takanani oli ahkio, jossa oli iso määrä polttopuita ja kaiken maailman kattilat ja kipot sun muut tuolta eräkerhosta. Vedän yleensäkin aika paljon ahkiota perässä, on tilkkivälineet ja sun muut. Vedän myös rekeä välillä perässä, koska kaikkialle ei pääse ajamaan reen kanssa. Niin ettei harjoitus tulisi liian yhtäkkiä, niin kesälläkin toki pitää treenata vetämään tavaraa perässä. Tämmönen aika simppeli juttu, jos lähtee sauva kävelemään, niin voi laittaa peräänsä tuollaisen niin sanotusti puskasta löydetyn auton renkaan. Elikkä näytän sen ihan kohta. Elikkä ihan tommonen viritelmä. Tätä välillä me juostaan tämän kanssa välillä sitten syksyllä, kun ei ole enää niin kauhean kuumaa, niin koirien kanssa silleen, että joko minä vedän sitä, tai sitten koirat vetää sitä ja mä juoksen tuolla perässä. Elikkä tää nyt kulkee aika suhkot norjasti täällä tämmöisillä hiekkatiepoluilla ja hiekkateillä poluilla se sitten jää ehkä kiviin kiinni, mutta tämmöisessä näin niin ihan suhkot hyvin kulkee ja tosissaan ne on mun myötärällä kiinni ja sauvat on käissä sitten ja ylämäkeen tietysti kun mennään takaspäin, itse vedän ees sun taas tätä tietä tässä näin, niin ylämäkkeen tietysti pyrkii juoksemaan ja treenaamaan kovemmin, koska aina sitten kun esimerkiksi ahkio perässä, niin siinä kun lähdetään vetämään, vaikka oletettaisiin vaikka, että oltaisiin pitkällä vaelluksella ja pitäisi tunturiin asti koittaa saada se ahkio, niin vaikka ne koirat siinä vetää sua köyvällä eteenpäin, niin silti joutuu itse tekemään tosi paljon töitä sekä sauvoilla että suksilla. Ja tämmönen hauska vetojuttu hyvin kulkee tässä. Niin tuo lisää sitten sitä voimaa. Ja tässä niin kuin kaikessa muussakin minun treenivideoissa niin on aina joku periaate, että mä en huvikseen treenaa, että siinä pitää olla joku tulos. Ja tässä nyt on tulos se, että pidän kuntoa yllä siihen ensi kauteen taas, että sitten kun lähdetään eräkerhoja pitämään ja tuolla täytyy oikeasti kantaa sitä rinkkaa ja vähän niiden lastenkin tavaroita pitää yleensäkin kantaa. Ja myös sitten talvella tosi kätevä ahkion perässä vetää. Sukset ja ahkio on ihan parhaita välineitä silloin, kun talvi vaelletaan. Ja niin sitten ei mennä tähän pidemmäksi. Tässä on muuten semmoinen pointti, että kun mä vedän tätä näin, niin tää vähän lanaantuu tää tie. Ja sitten nyt mä lähden ylämäkeen. Ja sitten kun se lanaantuu, niin mä näen, että onko tästä kulkenut hirvieläimiä yli. Eli tässä on myös semmonen toisenlainen pointti. Eli aina joka päivä, kun on käynyt lanamasta tällä autorenkaalla, niin siinä lanauksen päällä sit näkyy aina uusi jälki. Mutta nyt tarvii molemmat sauvat käteen ja enempi voimaa, että pääsee sitten tonne mäkeen. Mutta seuraavassa videossa nähdään. Morjens! Seuraava haaste on jousiammunta. Elikkä eessänne on noin 70 paunaan latautuva pieni taljajousi. Sillä on hyvä ensin harjoitella, jos ei ole koskaan ennen harjoitellut. Ja taulunuolena tämmönen lyhyt nuoli. Pitempää nuolta sitten käytetään metästykseen. Ja tietenkin nuoleen laitetaan kärki, joka on taulukärki. Taulukärkeä käytetään silloin, kun harjoitellaan
ja metsästyskärkeä silloin, kun metsästetään. Siitä ei sen enempää. Itse en oikeastaan omista mitään taulua, vaikka oli kyllä idea sellaisesta tietynlaisesta motivointitaulusta tuossa YouTubessa oli, että itsellekin semmoinen olisi ihan kiva, mutta sanotaanko näin, että se nyt ei tällä hetkellä ole mun motivointitaulu. Eli tuolla on hyvä harjoitella itse ampumista. Sitten vähän raskaammalla taljalla metsästystä, ja tälläkin voi kyllä metästää ihan sitä pienempää riistaa. Eli tykkään itse lintuja ja jänistä pääsääntöisesti. Niitähän tuolla riittää ja niihin saa hyvin lupia. Jees. Mulla ei ole mitään sen kummosempia tähtäimiä tai laukausujuttuja. Yli 10 vuotta on tuota venytellyt ja se silleen on lähtenyt sujumaan. Että ennen sitä on metästänyt aina ruutiaseilla ja aseilla. Ja haulikko on ollut semmoinen niin kuin perusjuttu mitään, mutta tässä sitten taas ehkä kiinnostuu enemmän siitä eettisestä metästyksestä. Ja sitten aloin harjoittelemaan. Ja ennen jahtikautta tulee harjoiteltua semmoinen 30 laukasta, 40 laukasta päivässä. Ja tämä yleensäkin kesä on ihan hyvää aikaa harjoitella. Jousiaseellahan voi ampua ihan vaikka omassa pihassa, että se ei tarvi mitään sellaisia. Kunhan katsoo, että ei ammu ihmisiä ja kaikki ihmiset on aina takana. Niin kuin kaikessa muissakin aseissa, mutta periaatteessa tämä nyt menee semmoisesta mökki takapihatreenistä, että ei silleen tarvi olla niin kuin sitten taas, että jos olisi haulikko, niin se vaatisi ihan omat ratansa ja paikkansa. Mut jousiaseella ampuminen perustuu tietenkin voimaan, eli siinä käytetään käsivoimaa, ja nyt tässä kun lähden parikymmentä laukasta suorittamaan, niin kun en ole sitten kun viimeksi talvella ampunut, kun lasten kanssakin harjoiteltiin ampumista, niin nyt sitten tämä saattaa tulla vähän rannekipeäksi. Mutta tosissaan haaste 2, jousiaseella metsästys.